Naisten korisliiga käynnistyy 2.10., kun Kotkan Pelikarhut kohtaavat Tampereen Pyrinnön kauden avausottelussa. Viime vuonna seurahistorian ensimmäisen Suomen mestaruuden voittanut Torpan pojat aloittaa kautensa lauantaina 5.10. Töölön kisahallissa vastaan astelee paikallisvastustaja HBA Märsky. Uutena valmentajana tällä kaudella aloittaneen Arttu Tammen mukaan valmistautuminen kauteen on sujunut ongelmitta. No hyvin on sujunut. Kaikki on pysynyt terveenä. Muutamia pieniä vaivoja, mitä nyt aina tulee, mutta ei mitään merkittävää ja ihan hyvin on mennyt. Viime vuonna Suomen mestaruutta juhlinut Topo on uudistunut kesän aikana, mutta lukeutuu ennakoissa myös tänä vuonna kärkiseuroihin. No en yhtään, ei silleen paineita ole, mutta samat lähtökohdat halutaan puolustaa meidän mestaruutta ja lähdetään siihen tähtäämään. Et toki uusi joukkue ja pitää totta kai tottua sillä pelaa yhdessä ja näin, mutta samat lähtökohdat. Joukkue aikoo esittää kentällä energistä ja vauhdikasta peliä, joka tekee vastustajan pelistä joka ilta hankalaa. We're very fast team. I think that when our energy is up, it's kind of going to be game changing. Topon kanssa kärkiseuroihin on povattu ensikaudeksi Kouvolan Kouvottaria ja Kotkan Pelikarhuja. Pelikarhut pelaavat alkavalla kaudella kotimaan sarjan lisäksi Eurokuppia ja joukko on vahvistunut monilla maajoukkuekokemusta omaavilla pelaajilla. No kai se täytyy laittaa ennakkosuosikin paineet tonne Pelikarhuille että Kotkaa, että heillä siellä hieno Eurokappi-juttu alkamassa ja sitä kautta saanut hyviä suomalaista pelaajia sinne ja ehkä sitten Kouvolaan ne seuraavat. Kausi voi pisimmillään kestää lähes 7 kuukautta ja viimeistään 29.4. on kauden 24-25 Suomen mestari selvillä.